Havaintometsä Mynämäellä. Havaintometsäkohteella on suoritettu koneellinen energiapuun korjuu joulukuussa 2016. Energiapuuleimikko sijaitsee noin 40 vuoden ikäisessä mäntyvaltaisessa kasvatusmetsässä. Kohde oli ennakkoraivattu ennen hakkuuta. Ennakkoraivaus tehdään yleensä miestyönä raivaussahalla ja siinä poistetaan kasvatukseen kelpaamaton pienpuusto, joka olisi haittana hakkuutyötä tehtäessä. Ennakkoraivauksen hyötynä on tehostunut hakkuutyö sekä korjuun työjäljen parantaminen. Havaintometsäkohteella korjattiin energiakäyttöön karsittua rankaa. Latvukset sekä oksat jätettiin lannoitteeksi metsään. Kohteelta kertyy energiapuuta noin 80 kiintokuutiota, joka lähienergiana hyödynnetään läheisen tomaattiviljelmän lämmityksessä. Harvennushakkuussa on poistettu metsikön huonolaatuisia ja vioittuneita sekä kehityksessä jälkeen jääneitä puita. Harvennushakkuun tavoitteena on antaa myös kasvutilaa kasvamaan jääville puille. Lisääntynyt kasvutila nopeuttaa myös puuston järeytymistä. Ajallaan tehty harvennushakkuu tuottaa metsänomistajalle hakkuutuloja ja poistamalla huonolaatuisia puita parannetaan myös kasvatettavan puuston laatua. Harvennushakkuun oikea ajankohta on tärkeä metsikön kasvulle ja elinvoimaisuudelle. Energiapuuta kerätään pääasiassa nuorista metsistä ja kohteista, joissa hoitotyöt ovat saattaneet jäädä aikanaan tekemättä. Energiapuuhakkuukohteille on usein saatavilla myös Kemera-tukea, mikäli tuen ehdot täyttyvät.